miten sinne baanalle oikein pääsee? Nyt se on tehty oikein helpoksi. Katsokaapas tätä. Ollahan nyt täällä melko överissä mestassa. Aikamoisessa. Keskellä Suomen suota. Niva suo. Kyllä. Me löydettiin semmonen suopöyrö täältä näiltä huudelta reissuillamme. Ja sitten päästiin niinkin hyvin juttuun, että kaveri Erkki Kalliomäki päätti esitellä meille saunansa, jotka löytyy täältä Nevalta. Ja sitten päätettiin, että järjestetään paras päivä ikinä ja tullahan saunomaan tänne. Äijät sanoi, että tää on kohtuu siisti paikka. Mä odotin jotain siistiä. Täytyy sanoa, että tää on jotain vielä siistimpää. Tää on sellainen paikka, että tää pitää saada kaikkien tietoisuuteen. Koska täällä on meininkiä. Meiltä löytyy sieltä se itse paras sauna. Erkki Kalliomäen mielestäni savusauna. Ja siellä on kunnon löylyä, mistä sitten iltasella 16.8. parhaana päivänä. Joten ei muuta kuin kaikki todellakin sydämellisesti tervetuloa Erkki Kalliomäen suosaunalle. Vietetään siellä paras päivä ikinä. Ja saunataan suosaunassa, itse asiassa savusaunassa. Ja otetaan oikein kunnolla turvekylpyjä vanhaan suomalaisen malliin. Nää siellä!